Keskittyminen. Minulla ei ole varaa virheisiin. Tarkkuus. En jätä koskaan mitään sattuman varaa. Tehokkuus. Vaadin parasta teknologiaa. Tätä tarjoaa L'Orealin kehittämä uusi Elvital Multivitamin Shampoo. L'Oreal laboratoriot ovat ensimmäistä kertaa lisänneet näin monta vitamiinia shampooseen. Vahvemmille, kiiltävämmille, helpommin kammattaville hiuksille. Joka päivä hiukseni saavat uutta energiaa. Uusi L'Oreal Elvital Multivitamin Shampoo. L'Oreal, koska olen sen arvoinen. Toyota Avensis. Aina askeleen edellä. Ysiisi neljällä maailmalle. Linjat aukee kaikkialle. Nelosella pääsee nelonen mie. Kumpika soittaa? Sie vai mie? Ysiisi neljä. Ysiisi neljä. Ysiisi neljä. Mittaa elämäntilanteesi. Tervetuloa tutustumaan Generation Golf-varianttiin.